Vauva nukke! Laitetaanpa tänne saapistolle. Kipsa, olet hassu! Toinen saapas ja sitten suljetaan tämä ovi. Hei, minä olen Anna. Pipsa ja Emma, mitä te oikein teette? Me oltiin kävelyllä. Ja kävelyn jälkeen olemme nyt pesemässä likaisia vaatteita. Vai niin? Mitäs te oikein pesette? Oh, saappaat! Pipsa! Saappaita ei pestä pesukoneessa. Ne pyyhitään puhtaaksi rätillä. Ai jaa! En tiennytkään! Pipsa, tarkistetaan mitä muuta sinulla on pesukorissa. Jahas, tuttipullo. Mm-hmm. Omena. Jaa. Ja vaatteita. Siinä kaikki. Aloitetaan laittamalla pesukone käyntiin. Pestään teepaita, housut ja lämpimämmät housut. Otetaan pesuaine. Pesuaine menee tähän kaukaloon. Se on tarpeeksi. Käynnistetään. Oho, siis vaatteet pestään pesukoneessa. Jaha, kiitos Anna. Mutta miten nämä muut asiat sitten pestään, jos ei pesukoneessa? Kohta näet, Pipsa. Aloitetaan pyyhkimällä saappaat rätillä puhtaiksi. Täydellistä! Pipsa, ole hyvä ja vie tuttipullo astianpesukoneeseen. Ai astianpesukoneeseen? Joo, kuin olisi jo. Siis tuttipullo peskäänkin astianpesukoneessa. Jaha, Emma taitaa olla nälkäinen. Omena pitää ensin pestä. Hei Anna, mitä tää sen teette? Pipsa, me pesemme omenaa pesualtaassa. Emmalla on nälkä. Mutta minullakin on nälkä. Hyvä Pipsa. Omena on pesty, nyt teidän pitää pestä kädet. Emma, aloitetaan sinusta. Kääritään ensin hihat. Noin. Ja saippua. Noin. Hyvä. Ja toinen käsi. Hyvä. Nyt on Pipsan vuoro. Ole hyvä. Hienoa, Pipsa! Seuraavaksi leikkaamme omenan. Leikkuulauta. Ja veitsellä leikkaamme omenan kahtia. Ole hyvä, Emma. Ole hyvä, Pipsa. Oi, onpa hyvä! Pikkuiset on nyt ruokittu. Mitä seuraavaksi tehdään? Oh, näetkö? Lelut ovat sikin sokin. Ne pitää järjestää. Lasten lelut pitää myös pestä säännöllisesti, koska ne makaavat usein lattialla ja joskus lapset laittavat ne suuhun. Mennään yhdessä pesemään lelut. Katso, miten paljon minulla on pesutarvikkeita. Näin paljon kaikkea. Tämä on tosi hauskaa. Otetaan kaikki vadista esiin. Pesusieni. Harja. Kannu. Pesunesteet.
Emma haluaa jo selvästikin päästä pesemään leluja. Kaadetaan vesikannusta vatiin vesi. Aha, jäi paljon vettä. No niin, kaadetaan lelut vatiin. Laitetaan saippua harjaan. Pipsa, haluatko sinäkin pestä leluja? Joo, en malta odottaa. Pippu tulee puhtaaksi. Noin, ja seuraavaksi pikku poro tuli tänne. Minäkin haluan pestä leluja. Emma! Hyvä Emma. Otetaanko pikku siili pesuun? Hienoa. Siilistä tulee puhdas. Lelut on nyt pesty. Seuraavaksi ne pitää kuivata. Levitetään pyyhe. Tipu. Lammas. Seepra. Ilmapallo. Sammakko. Ja pikkutyttö. Kiitos, Pipsa. Minut on puhtaat. Kyllä, Emma. Pipsa, auta minua kuivaamaan lelut. Voi, tämä poro melkein unohtui, mutta minä onneksi huomasin sen. Nyt tiedät, että eri asioita pestään eri tavalla, eikö niin? Tykkääthän videostani, seuraathan kanavaani. Ja katso heti, mitä teemme seuraavassa videossa. Nähdään kohta. Hei hei!